Immu, sä osallistuit Ice Cage-tapahtumaan matsiin Stagalan kanssa lauantaina ja hävisit. Hän on siis 30 vuotta sua nuorempi kundi. Miksi ihmeessä sä lähdit mukaan tämmöiseen? No, mua motivoi ihan hirveä kasa rahaa. Niin eihän siinä muuten mitään järkeä ole. Että mä oon silloin parikymmentä vuotta sitten lyönyt hanskat naulaan. Mut silleen mut puhutettiin tähän. Eli paljonko sä sait rahaa tästä? Yli 100 000? No mä en voi tarkkaa summaa sanoa, sopimus kieltää, mutta sanotaan nyt silleen, että jos laskee palkkiot ja kaupalliset yhteistyöt, niin kyllä se on siellä 100 000 paremmalla puolella. No kannatti varmaan sitten lähteä. Miten sä ajattelet siitä, että kun sulla on tämmönen, sä oot ex-linnakundi, sulla on macho-imago ja tämmönen niin äijä-meininki ja nyt sitten Stagala laittoi sut sinne kanveesiin muutamassa sekunnissa, niin kuinka nolo juttu tää on? Onhan se hirveän nolo juttu, että tommonen poikatyttö tai miten tämmöisiä nyt kutsutaan, niin lyö sut levyksi ja sä oot niinku ihan vastaan tulija. Totta kai se on nolo juttu, mutta eihän mä mikään kova kundi oo. Siis mä oon 54-vuotias äijä. Niin. Valmistaudutaan eläkeikään, että semmoinen setämies. 54-vuotias setämies, Stagala on 24. Olisitko uskonut, että näin käy? En hetkeäkään. Mä olin siis täysin varma, että mä hoidan sen, mutta hän voitti mut reilusti. Näihin juttuihin kuuluu, se on painoluokka urheilu, painonvedot, nesteytys ja kaikki tällaiset asiat. Ja sen mä mokasin ja sitten mä olin semmoinen niinku harhanen siellä kehässä. Mä olin vähän kuin joku puliukko, minkä voi vetää levyksi. Se oli tosi helppo työ Stagalalla. Sä olit jotenkin siis vetänyt ihan jotain kuivalihaa dietillä melkein 30 kiloa pois. No kuivaliha on niinku yhteistyökumppani, mutta miten sä vedit sen 30 ketona. Ketolla. Mä olin semmoinen punkero rikostoimittaja. Niin mulla oli painoa 126,2 ja siitä mä pudotin sen 28 kiloa. Itse asiassa se sukelsi. Mulla oli vähän huono vaaka. Semmoinen, tiedätkö, kun sä hyppäät siihen, niin 10 sekunnin välein se näyttää eri tulosta. Niin mä halusin vetää sitä 1,5 kiloa alle, että mä oon varmasti siinä painoissa. No se sukelsi sinne 96,9. Sitten mä tankkasin litran vettä yöllä. Ja sitten mä olin niinku virallisessa puntarissa, shortsit ja paita päällä, niin 98,2. Aivan. Sä et halunnut tulla Stagalan kanssa tähän samaan haastatteluun. Minkä takia et? No mun mielestä niin kaikki, jotka tituleeraa itsensä mieheksi, niin tulee vastustaa tämmöistä Stagalan kaltaista ilmiöä, missä niin naisia halveksitaan. Mä en halua osallistua siihen yhtään sen enempää kuin mun oli pakko. Kyllähän sä nyt aikamoisen julkisuuspläjäyksen annoit tälle kundille, joka on siis sanonut raiskauksista esimerkiksi, että ne on naisten vika. Joo, toki mun plääni oli, että mä hakkaan sen. niin. Mut se on mun syntisäkissä, että mä oon varmaan ollut leipomassa hänestä julkisuuden henkilöä. Kyllä, näin on kuule käynyt. Mikä siinä oli siis? Haaste, hulluus, julkisuus vai raha? Raha. Joo. No niin. Sä oot saanut aika paljon kuittailua nyt sitten somessa ilmeisesti ja sä oot joutunut blokkaa siellä jotain tilejäkin. Siis varmaan 2000 nimeä saat laittaa estoon. Pari tuhatta? No on siinä, kato. Okay. Ne saa ihan älyttömät mittasuhteet. Mun IG-tili katsotaan 3,5 miljoonaa kertaa tällä hetkellä. Ne jotkut päivitykset, kun mä laitan niinku kisatunnelmista, niin niitä on 2 miljoonaa katsottu. No, niin siihen mahtuu kaikenlaista erikoismiestä sitten kommentoimaan. Kyllä. Mitä sä mietit siitä, että itse asiassa se tilanne oli aika vaarallinen ja mä katsoin just jonkun lääkärin haastattelun, joka sanoi, että sä olisit voinut jopa siis kuolla. Kävikö tämmöinen mielessä? Sen takia kamppailurheilu on niin, tiedätkö, suosittua ja seksikästä, kun se on niin sikavaarallista. Se on se juttu. Ja noi on ne vaarat siellä sitten, mitä voi käydä. Mutta tiedätkö se, että ne nesteet heittää siinä viime hetkellä, se on tekemätön paikka. Sä et voi sanoa järjestäjälle, että hei, me ruvetaan nesteyttää nyt, että me tullaan tuossa 0,3 kehää, kun nämä on imeytynyt, juokaa kaljaa siihen asti. Tai jos oma kulma olisi sanonut, että hei, sä oot kunnossa, niin että sä et mene tonne. Mä olisin sanonut, että varmasti menen. Niin siitä on turha syytellä ketään. Menisikö sä uudelleen nyt sinne, jos olisit tehnyt etukäteen lopputuloksen? No jos tolleen voi, toi on spekulointia. Eihän se kivaa niinku saada koteloa varsinkaan tollaiselta hahmolta, mutta mä lähdin tähän
hirveän rahan motivoimana ja kyllä mä sen tekisin uudestaan. Ja sen jälkeen sä siis lähdit sieltä teki pyörätuolilla veke, sä tulit sinne Rolls Roycella myös katsoa videon ja sä et tunnistanut sun omaa poikaa. Siis mä en tunnistanut sitä silloin, kun mä menin kehään. Mä olin ihan, että kuka toi on ja Jonna sanoi, että se on sun poika. Ja mä olin niinku ihan, joo. Koska sä olit siis sekaisin. Niin, mä olin sit hukasta, kato vähän kujalla. Mut hei, nämä kuuluu tähän hommaan, niin mä en halua sillä tavalla piipittää tää nyt. Niin. Hän voitti mut reilusti ja pulinat pois, mutta niille katsojille, jotka haluaa tietää mun tuntemuksia, Kyllä. mä olin ihan heippa ja moikka kondiksessa. Niin. Ja niin se näkee siitä matsistakin. Mähän kävelen, kun tiedätkö, joku puliukko siellä katko kävelee ja kädet alhaalla, et sä et tajuu puolustaa itse. No nyt sä näytät ihan hyvältä, mutta kun mä soittelin sulle tuossa pari päivää sitten, niin sä joudut miettimään, että pääsetkö tulemaan haastatteluun ylipäätänsä, koska sulla oli kipuja. Mulla on munuaiset vähän sökönä, kun mä kuivahdin vähän ja mulla oli vaikea kävellä. Nyt mä pääsen kävelemään ja ne on vielä kipeät, mutta paljon paremmat. Hei, aika moni tuolla TikTokissa ja somessa miettii, että oliko tuo ottelun tulos sovittu etukäteen, niin mitä sä vastaat näille? Ne on ihan hassuja juttuja. Kuka sopisi semmoisen asian, että sä voit oikeasti kuolla? Ei semmoista voi sopia, että ne on ihan huuhaata. Kyllä mä olin lähdössä voittaa ja tein kaikkeni se eteen. Mutta se on tämän ikäiselle ihmiselle liikaa. Ne painovedot on liikaa. Sulla on niin kroppa niin kuiva, että se on niin semmoinen pieni marginaali, mitä sä voit siihen ottaa lämpöä ja hikeä. Mä olin päivätreeneissä vielä ihan terävä. Mutta sitten ne ongelmat alkoi, kun mä tulin sinne hallille. Mulla heti lihakset kramppas. Mun valmentaja yritti hieroa niitä auki. Hän sanoi, että sun iho on ihan kylmä. Mulla on semmoinen kylmä hiki. No sit kun mä pidän niitä lämpöjä päällä 1,5 tuntia, kun ne ottelu venyy, niin sit mä olin jo semmonen, kun mä hermostuksissa kävelen tälleen pukkarin, mä askel horjun. Mä sanoin, että mähän pyörryn ennen kuin kukaan edes liipasee mua. Niin. Ja sit siinä catwalkilla mä olin jo ihan moro. Niin. Sä oot siis entinen vapaa-ottelija ja sä sanoit, että se on todella vaarallinen laji. Niin mikä on kaikkein vaarallisin tilanne, johon sä oot joutunut sun uralla? No mut on pari kertaa tyrmätty, että semmoinen kuin Melvin Manhoef tyrmäsi mut tuolla Hollannissa ja hän kuuluu silleen maailman kovimpiin pystyottelijoihin. Ja nyt mut tyrmäsi tommonen tierapäinen poikatyttö tossa. Mä oon siitä Melvinistä jo saanut kuulla yli 20 vuotta, niin kyllä mä kuulen hamaan tappiin. Kyllä, mä luulen kans. Mutta sä kerroit sun korvista siis mulle, että sun korvat on mennyt tommosiksi, onko se niinku kukkakaalikorva sitten vai mikä se on se nimitys? Sellaisiksi niitä kutsutaan, taitaa olla verikorva se nime, mutta ne on tämmöiset kovat möntit. Ne menee noissa, itse asiassa puvun kanssa painies menee helpommin tollaiseksi, kun se rusto sieltä hajoaa, niin sit se purkaa sinne nestettä ja yleensä sen saa aika hyvin, jos sä injektioneulla tyhjennät sen ja annat parantua. Mutta siihen aikaan mä kisasin niin kuin koko ajan oli brassiutsu-kisa, lukkopainikisa, vapaaottelukisa, niin ei ne saa aikaa parantua, niin sitten ne jää tommoseksi mönteiksi. Mutta näähän on mun vähän tämmönen tavaramerkki jo. Niin, aivan. Mutta mä yritin googlailla ja sä et ollut kertonut sitä kenellekään, että mitä on tapahtunut, kun en ainakaan löytänyt netistä. Niin siksi kysyn, koska somessa kuulemma tästä asiasta ihmiset haluavat tietää. Nämä on kuvattu urheiluvammat kirjaan. Ne on sen verran erikoisen näköistä. Okei. Hei, lähdetkö vielä jonkun kanssa ottaa matsia? No nyt tuntuu siltä, että ehkä se olisi vähän nuorempien hommiin, mutta näköjään sitä on niin kahjo, että kun tiedätkö, ponnistaa köyhistä oloista, että kun tarpeeksi vaan on rahaa, niin sitä tekee hulluja asioita. Ajatteletko sä, että se on jotenkin niin maskuliinista, että jos voittaa jonkun tyypin tuolla lavalla nyrkkeilymatsia? Ei mulla sellaista ole. Mä oon vanha äijä. Ei mun tarvii enää semmoista, että mä tekisin jonkun comebackin. Mä oon 20 vuotta sitten heivannut nämä asiat. Mä oon setämies, mutta niin kuin mä sanoin tuossa, niin mä oon köyhistä oloista, niin kyllä siihen aina kaikille hintalappu löytyy. Mitä sä ajattelet tuosta Stagalasta nyt sitten, että hän nousee nyt sitten julkisuuteen ja Joo, sehän tässä on tää karmeus. Ja mä oon niinku ollut aiheuttamassa tätä, mutta toi on tuhoon tuomittu toi tommonen homma, että se naisia rupeat alistaa. Ei tuu ole pitkäikäinen ilmiö.
Hän haastoi sut nyt jotenkin, että sunkin pitäisi tuolla TikTokissa sanoa, että sunkin pitäisi nyt antaa jonnekin raiskauksen ehkäisyyn 20 000 euroa palkintorahoja, niin aiotko antaa? Niin hän ilmeisesti haluaa mut näihin talkoisiin, kun hän on itse huutanut tämmöisiä asioita. Aika loogista, että mä osallistuisin hänen mokailuihin. Mitäs jos käytetään tosiaan tätä logiikkaa ja hän osallistuisi mun mokailuihin ja menisi lusiin vaikka 20 vuotta? Eikö se toimi ihan samalla? Varmasti toimii. Immu, kiitos oikein paljon haastattelusta. Kiitti. Joni Tagala, sä oot halunnut julkisuuteen keinolla millä hyvänsä ja nyt sua itse asiassa haukutaan aika tavalla pitkin nettiä. Sulle huudeltiin pelleä, sulle kiroiltiin tuolla nyrkkeilymatsissa ja sut introttiin Suomen ehkä vihatuimpana miehenä. Niin onks tää Tagala tämän arvosta? No totta kai sen ansiosta mä pääsen lahjoittaa rahaa ja tekee hyvää. Että totta kai se on se arvosta. Ja tää on aina ollut mun unelma päästä loistaa urheilussa, missä mä oon oikeasti tosi hyvä. Niin. Kaikki on ollut se arvosta. Plus mä pääsen aidosti vaikuttaa ihmisiin. Et sä pääse mitä rahaa nyt lahjoittaa, kun ei se Tukinaiset ry aio sulta sitä rahaa ottaa. Sä oot siis luvannut 10 000 euroa raiskauksille tai raiskausten uhreille Tukinaiset rylle, mutta ei ne halua sitä rahaa sulta. Joo, mä huomasin mä luin itsekin uutisista siitä ja mä olin kyllä yllättynyt, että sit tää summa ei heille kelvannut. Mähän olin konsultoinut tätä organisaatioa ennen tätä tapahtumaa jo, että mä halusin lahjoittaa tämän summan, mutta anonyyminä. Ja silloin kyllä se 10 000 kelpasi, mutta sitten tämän jälkeen niin sitten en tiedä sitten, että miksi. Mihin sä nyt sen 10 000 aiot laittaa? No mä aion nyt etsiä sitten jonkun organisaatio, joka varmasti ottaa sen. Kyllä mä uskon, että tuolla on joitakin organisaatioita, jotka halusit sen rahan ottaa vastaan. Okei. No sä tulit siis julkisuuteen sillä, että sä sanoit TikTokissa, mäkin olen nähnyt sen videon, että näin. Jos puhutaan raiskaamisesta suoraan, niin te naiset ootte sen itsellenne aiheuttaneet. Sä et voi uhriutua, jos on omat tyhmät valinnat on ajanut sut siihen tilanteeseen. Mitä sä oikein oletit? Miksi sä teit tämmöisen videon? Mä halusin oikeasti herättää keskustelua tuolla ja mä oon sanonut monta kertaa, että... Herättää keskustelua mistä? Itse raiskauksista, koska raiskaukset on ollut huipussaan. Niin, että naiset on syyllisiä. Vuodesta 2008, mitä mä katson tilastoja, niin ne on ollut nousussa. Niin, eli sä halusit sanoa, että naiset olette syyllisiä itse teidän omaan. Mutta eihän mä sano tossa, että ne olisi syyllisiä. Sanotaan. Enhän sano. Miten jos mä sanon, että jos puhutaan te olette naiset itsellenne sen aiheuttaneet. Mutta se jatkuu siitä. Eihän mä sanonut, että se olisi naisen vika missään vaiheessa tossakaan. No miten se ero toisestaan, että te olette itsellenne aiheuttaneet? Voisi sanoa jopa, että tuossa on aika pendanttinen ero. Että jos mä sanon, että sä voit aiheuttaa itsellesi tällaisen tilanteen, kuin että se olisi naisen vika. Mä en ole oikeasti ikinä koskaan sanonut, että se olisi naisen vika. Miksi sä nyt selittelet? Sä sanoit siellä, että te olette itse aiheuttanut naiset tämän raiskauksen itsellenne. Ja se aika moni pitää sitä aika julmana ja aika törkeänä. Ja sä voisit esimerkiksi pyytää anteeksi naisilta, jotka on vaikka raiskattuja. Haluatko sä pyytää anteeksi? En mä pyytä anteeksi, koska mä en ole tehnyt oikeasti mitään väärää tässä näin. Mun tarkoitus on aina ollut hyvä. Ja niin kuin mä sanoin sulle jo tuossa aikaisemmin, että aiheuttaminen on eri asia kuin että mä sanon, että se olisi naisen vika. Ja se edelleen jatkuu siitä. Sun omilla valinnoilla on merkitystä niin kuin sun kohtaloon. Ja tää on aika, anteeksi mä keskeytän, mutta siis tää on aika niin kuin laaja tai multidimensionaalinen aihe, koska sä tavallaan niinku nyt oikein se ajatus. Niin. Aika moni ihminen ajattelee, että sä syyllistät tässä uhria. Ja siltä se munkin korvaan kuulostaa. Sä et halua pyytää anteeksi naisilta, jotka on vaikka tulleet raiskatuiksi ja kokee tämän tosi julmana tämän sun kommentoinnin. No siis he ovat ymmärtäneet väärin tämän mun pointin. Siellä on totuuden jyvä kuitenkin siinä videossa. Voit sä vielä lukasta sen? Jos puhutaan raiskaamisesta suoraan, te naiset olette sen itsellenne aiheuttaneet. Sä et voi uhriutua, jos sun omat tyhmät valinnat on ajanut sun siihen tilanteeseen. Mitä sä oikein oletit? Niin, lähdetään purkaa tota. Niin voit sä lähteä uhriutua siinä tilanteessa. Kuvitellaan tilanne, että sä naisena hakeudut semmoisten miesten seuraa,
jotka voi tehdä sulle pahaa. Nainen ei ole koskaan vastuussa omasta raiskauksestaan. Siis nyt sä syyllistät uhria. Eikö se ole se mies, jonka vastuulla on se, että jos hän raiskaa sen naisen? Ei, siis mä oon ihan samaa mieltä. Mutta kyllä sä oot vastuussa sun omista valinnoista, eikö vaan? Mitä sä tarkoitat sille? Että mä olin just avaamassa sitä. Mä olin just avaamassa tätä asiaa. Eli jos sä naisena hakeudut semmoista miestä seuraa, ja sulle vaikka on oikeasti varoitettu siitä, että älä tee näin, mutta sä menet silti tekee näin. Ja sit 1-2 sä ajaudut vaikka näiden miesten asunnolle ja sit siellä tapahtuu se. Niin voit sä, tai silleen, tässä tulee taas tähän mun videoon, voit sä lähteä uhriutumaan siitä asiasta, jos sä oot oikeasti tehnyt sen tietoisesti sen valinnan, että sä meet niiden miesten seuraan. Mutta tässä on taas sit se, että mä en ole missään vaiheessa sanonut, että se olisi kuitenkaan naisen vika, että näin käy. Te olette itsellenne, en ymmärrä, mutta hei, mennään eteenpäin. Mä jatkan, koska sä et ymmärtänyt. En mä ymmärrä tätä. No, niin, koska mä en koskaan sano, että se olisi naisen vika. Että jos nainen raiskataan siinä tilanteessa, että se on nyt hakeutunut sinne miesten seuraan. Hei Stagala, miksi sä haluat provosoida tällaisella aiheella? Älä keskeytä mua. Mä keskeytän, koska tää on mun ohjelma. Miksi sä haluat provosoida tällaisella aiheella, raiskauksella? Miksi sä keskeytät mut, koska mulla on oikeasti hyvä pointti tässä näin. Ja sit kun mä tuon mun pointti esille. Sä oot kertonut sun pointtia. Niin, mutta sä et ymmärtänyt sitä. En mä ole samaa mieltä sun pointin kanssa. Ei sun tarvii, mutta anna mun sanoa katsojille. Sä oot sanonut sen jo. Sano nyt tiiviisti vielä. Eli jos sä oot hakeutunut tietoisesti näiden miesten seuraan ja sut raiskataan, se ei silti ole naisen vika. Ja mä en koskaan sanonut niin, että se olisi naisen vika. Hiffaatko? Mutta he on itse se aiheuttaneet. No hei, jos sulla on vaikka sanottu, että älä mene tekemään tuossa, mutta sä teet tuossa. Tämä on vähän sama asia. Mutta hei, mä oon sitä mieltä, että sä menet liikenteeseen ilman turvavyötä. Ne miehet on sen aiheuttanut, mutta Stagala me ei voida nyt jäädä tähän enempää jumiin. Mä haastattelin Immua myös. On harmi juttu, tämä on tärkeä asia, mitä mä haluan tuoda esille. Ja hän ei halunnut tulla sun kanssa haastatteluun. Niin hän ei halunnut antaa sulle sitä julkisuutta. Muuta kuin tämän nyrkkeilymatsin verran. Mitä sä ajattelet tästä? Hän kutsui sua myös siis tierapäiseksi tyttöpojaksi. Ai täällä näin? Joo. No, siinähän kutsuu, mutta kato tuota kuvaa. En ihan mikään tierapäinen pelle kuitenkaan ole, että kaveri tipahti 10 sekunnin suunnilleen. Kyllä. Kyllä olisi nyt niinku, mä sanon, että mulla olisi nyt niinku peilikattomisen aika oikeesti. Ja mä toivon, että hän kasvaa ihmisenä. Mä sanoin jo heti ekas pressistä lähtien, että sun eko koituu sun kohtaloksi. Ja kaikki mitä mä oon sanonut tapahtui toteen. Ihan joka ikinen asia. Mutta sä oot puolet häntä nuorempi. Hän oli laihduttanut 30 kiloa. Sä oot 24, hän on 54. Tajut sä mikä ero? Mä en tiedä sä kamppailu-urheilusta mitä, et varmaankaan. Mutta se, että hän oli 100-kiloinen ja melkein 20 kilon ero. Se on tosi paljon. Sellainen massaero on ihan jäätävä. Se, että tiputtaa 100-kiloisen äijän, se ei ole mikään itsestäänselvyys. Oliko sulla maskuliininen ja macho ja alfa-olo, kun sä tiputit hänet? No en mä kyllä tollaista ajatellut. Mä olin tappaja siellä. Mitä? Mä olin tappaja siellä. Sä olit tappaja? Joo, mä en mitään tollaista paskaa ajatellut. Sä sanoit myös, että sä oot kuningas. Mä menin tappaa sinne rinkiin. Sä sanoit myös, että sä oot kuningas. Niin. Mä oon aina ollut. Mä oon ollut kuningas jo ennen tätä näin. Tää oli vaan yksi sivuseikka. Okei. Niin. Miksi sä haluat olla kuningas? Miksi sulla on tuo tiara päässä? En mä halua olla, mä oon kuningas. Haluminen on eri asia kuin olla kuningas. Mä oon kuningas. No miten se näyttäytyy se sun kuninkaallisuutesi? No katsotaan kuvaa. Että sä sait jonkun kohta 60-vuotiaan eläkeläisen. Kyllä mä saan muitakin kanveisia kuin joku vanhuksen. Ja hei, täällä vanhuksella oli kuitenkin kamppailutaustaa monta vuotta. Ja kaikki somessa hehkutti, kuinka mä tuun saamaan turpaa. Sä haluat olla julkisuudessa, niin minkä takia? Mä haluan aidosti vaikuttaa. Mä oon aina sanonut siihen, että ihmiset oikeasti alkaa ajattelemaan vähän eri lailla asioista ja suhtautuisi tähän mediaan vähän eri lailla. Mä näin, silloin kun mä lähdin tekemään tätä somea, niin mä halusin oikeasti saada aidosti muutosta tähän. Mä näin kaikki nämä influencerit, mitä tuolla somessa on, niin tommoiksi perseennuolioiksi vaan,
ketkä vaan hakee hyväksyntää ja hyvä signaaloi noita yrityksiä, että ne saa vähän rahaa. Mun ei tarvitse tehdä sitä. Enkä mä aiokkaan tehdä sitä. Mä haluan sanoa asiat suoraan, miten ne on. Haluatko olla Suomen Andrew Tate? En. Mä oon kaukana Andrew Tate. Mä oon Stagala. Niin. Oletko sä Stagala saanut tappouhkauksia? Tai uhkauksia nyt tässä viime päivinä? Tai... No pitkään aikaa en ole kyllä saanut tappouhkauksia. Mutta sä oot saanut niitä joskus? Silloin mä sain joku, tää raiskausvideo tuli. Tai tää, missä mä kritisoin niinku raiskauksia. Niin sen jälkeen tuli tappouhkauksia, mutta ei ole pitkään aikaa tullut. Miten sä suhtaudut siihen vihaan, mikä sulle tulee netissä tai tommosiin uhkauksiin? Että pelottaako sua joskus kävellä esimerkiksi ulkona? Ei. Ja hei, mitä Raamatussa sanotaan, älä pelkää. Niin sä oot myös uskovainen, eiks vaan? Joo. Joo, onko se ollut niinku lapsesta asti vai? No siis, mä oon tullut uskoa vasta lähiaikoina, niin muutaman vuoden sisään. Ja silloin mun elämä muuttui. Aika isostikin. Jo ennen kuin siis lähdin tekemään somea. Joni Takala, kerropa vielä loppuun, että kenen kanssa ottelet seuraavaksi vai otteletko? Sanoit, että tulee ehkä lisää otteluita. No, sitä pitää nyt vähän ootella. Et mä tuun varmasti tässä lähiaikoina julkaisemaan, että kuka on seuraava uhri. Kuka on seuraava uhri? Hei, me jäädään odottelemaan. Takala, kiitos oikein paljon. Kiitos paljon sulle, Sanna. Yes.